Näin! Voisiko sanoa, että tämän päivän pää Brandt kärjessä. Valtonen kontrolloi. Suihkonen ulkoa ohi. Brandt edelleen. Näin Roope. Kärjessä. Kyllä. Kaksitoista jäljellä. Ja näin kärkipaikka vaihtunut. Suihkon ryhmään Brandt ajettiin ylös. Taktiikkaa ennen kaikkea. Lempola kakkosena. Tässä HTL. Porukka kontrolloi. Kiitos. Ja näin kärki jatkaa. Oi. Valitettava kaatuminen. Teemu Ylänen siinä heitti pepulle, mutta ei muuta. Kaatumista. Ja näin. Herra Forsstedt, kiitos. Danila Ruusu kärjessä. Lempola pitää kakkospaikan. Hiltusen Kalle ja Heinon Mara, niin virittäkääpä kamerat siihen malliin, että maaliviivalla on sitten tarkasti saatavilla. Kyllä. Seuraavan kerran maali. Näin, Suihkonen, Valtonen, Ylänen. Siis Brandt on 14, Forsstedt on 13. Ja seuraavan kerran kärki tulee maalin kohdalle. 2 kierrosta matkaa maaliin. Ari Hiltunen, kiitos. Arin 12. Ja Valtonen repii lisää vauhtia. Matkaa maaliin. 1 kierros. Viimeinen kierros. Valtonen, Ylänen, Ruusu, Kerola. Juha ja Samuli, ottakaapa ulkorataa. Juha ja Samuli ulkorataa. Kiireen vilkkaa, kiitos. Ja näin tullaan. Suomen mestaruus, Teemu Ylänen, Jarmo Valtonen. Ja pronssin nappaa Kerola. Ruusu oli kilpailussa 3. Ja näin siis Teemu Ylänen nappasi tämän kilpailun Suomen mestaruuden. Jarmo Valtonen 2., 3. Taneli Kerola. Ja kokonaiskilpailussa 3. kuitenkin luisteli tässä siis Danila Ruusu. Onneksi olkoon miehet, hienoja suorituksia. Ja videota tarkistetaan sitten loppu dilemma, eli nämä lopputulokset.